No niin, se olisi oikein hyvää iltaa. Tossa vetäisin hiuksen, eikö vetäisin pään klaniksi. Raapalla ajoin sen pään klaniksi. Näin, eli nyt se on kraapattu, ajettu. Raapalla vielä toi päänahka. Mukavaa se on välillä pitää tällaista lyhyttäkin hiusta. Välillä tekee hyvää, saa päänahka ilmaa sitten. Että kyllä mä tykkään, kyllä ne pitkät hiuksetkin on 5/5, mutta siinä on taas niin kauhea kasvattaminen, että tällaista. Noin, ja nyt mä melkein näytän taas melkein kuin Max Payne 3. Mutta ei siitä sen enempää. Otetaan lasi täältä. Kuppi. Otetaan vaikka nyt mikki. Eiku hessumukin. Tästä tähän näin. Tullaan taas tähän lattialle hetkeksi istumaan. Tällainen kalju, parta kaljupää täältä nyt videoita pukkuu. Pistää menemään, tulemaan ja parta on nyt vähän ajettu lyhkäiseksi, kokonaan se ei lähde. Ei vaikka maksettaisi niin perkeleesti, niin parta ei lähde ja piste, siitä ei keskustella. Nyt se on vaan tällainen vähän lyhyempi. No niin, lähdetään testaamaan tällaista tuotetta, jonka nappasin tuosta kaupassa. Kävin kaupassa, niin nappasin matkaan, enkä onneksi näyttänyt vielä videota, niin lähdetään nyt sitten ruotimaan, minkälaista tää on. Mä kaadan sen lasiin ensiksi. Hyvin kuohuaa tää ainakin. Se mahtuu just tämmönen tölkki tähän lasiin. Ja tää on tän näköistä juomaa. Tän näköistä kuohuvaa tää on, kuplivaa juomaa, tollasta vähän niinku teen tapasta kuplivaa, niin maistetaanpa se minkälainen maku. Tää haju on semmonen niinku valkkarin tuoksu, tässä on niin semmonen valkkari, tässä on niinku valkkarin tuoksu, tosi semmonen valkoviinimäinen tuoksu. Joo, maustakin tulee vähän semmonen valkkarimmäinen maku on, ei mikään kovin paha, kyllä nyt tämmönen muutama tölkki menis, sanotaan 4/5, kyllä tämmönen muutama tölkki menis ihan, että on ihan juotavaa on, ja mitäs tää on, tää on Laitilan, tällaista kuin Laitilan Jalo Lonkero testissä. Laitilan Jalo Lonkero testissä. Mä sanon 4/5, ihan juotavaa on. Kannattaa ihmeessä testaa, minkä makusta jos tykkää tällaisesta viinimäisestä lonkerosta, joka on vähän viinimäinen lonkero, niin jos tykkää Laitilan tällaisesta viinimäisestä lonkerosta, niin tää on tossa on toi tuulivoimala tehtyä juomaa, siinä on tuulen toisessa tuulivoimala tehtyä toi. Eli toi kuva tossa. Joo, tuulivoimalla tehty, niin siinä onkin tuulivoimaa. Joo, ei tässä sen kummempaa, että tämmönen ihan perus lonkero tää on vähän viinimäinen. Jos tykkää tällaisesta viinimäisestä, punavalkkarimäisestä lonkerosta, niin suosittelen kaikille tällaista maistamaan ihan ihmeessä. Mä annan sen 4/5. Ihan kohtalainen maku. Ei tässä sen kummempaa, me itse jatkaa tätä iltaa tässä hienosti. Ja ei muuta kuin tämmönen luukki tällä kertaa näihin kuvia tunnelmiin täältä.